Omar Jones. Sininen kulma, blue corner, Norjasta, from Norway. Martin Skogheim. Martin Skogheim. Round one. Punaisen kulmauksen Omar Jones on syntynyt 7. päivä marraskuuta 2002. Continental Cupin pronssia Ecuadorissa, viime vuonna MM-hopeaa Serbiassa 2021 ja Yhdysvaltain juniorimestaruushopeaa tuli Charlestonissa 2018. Punainen kulma Omar Jones. Check us out.
round two. Sinisen kulmauksen Martin Skogheim on syntynyt 25. päivä lokakuuta 2000. Pohjolamestaruus tuli Malmössä, Norjan mestaruus Oslossa tänä vuonna. Pohjolamestaruus Reykjavikissa, Islannissa, GB-turnaus voitto täällä Helsingissä, Tampere-turnaus hopeaa Tampereella, Norjan mestaruus Oslossa viime vuonna, Norjan ykkönen myös Trondheimissa 2020, Norjan mestaruus 19 ja Norjan juniorimestaruus Tröpakassa 2018 ja Pirkka-turnauksen hän on voittanut Tampereella 2016 ja 2017. Sininen kulma Martin Skogheim. Seconds out. Last round.
This bout winner by split decision. Red corner, Yhdysvalloista, from USA, Omar Jones. Jatketaan vielä yhden ottelun verran sarjassa 71 kiloa. Next bout is 71 kilos. Kategori kehätuomari, referee Ukrainasta, from Ukraina, Roman Sernichov. Arvostelutuomarit. Charge number one, Denmark. Charge number two, Finland. Charge number three, Lithuania. Charge number four, USA. And charge number five,